Tervetuloa Stremetille. Stremet on salolainen vuonna 1995 perustettu metallialan osia ja kokoonpanoja valmistava alihankintayritys. Työllistämme noin 70 henkeä ja liikevaihtomme on noin 12 miljoonaa euroa. Olemme jo vuosia keskittyneet tuotannon kapasiteetin kasvattamiseen niin koneiden lukumäärää kasvattamalla kuin myös automaatiota lisäämällä. Olemme investoineet viimeisimpinä merkittävänä koneena PrimaPowerin kompilaaseryksikköön, taivutusautomaattiin sekä viiteen särmäyspuristimeen. Stremetillä on jo vuosia ollut käytössä PrimaPowerin aiemmin toimittava taivutusautomaatti, johon olemme olleet erittäin tyytyväisiä. Vuonna 2022 päätimme investoida uuteen taivutusautomaattiin, johon tällä kertaa valitsimme myös robotin hoitamaan lastausta ja purkua. Taivutusautomaatti on käyttäjälle helppo ja nopea oppia sekä kapasiteetiltaan ylivoimainen tavallisen särmäyspuristimeen verrattuna. Kompilaserilla pystymme leikkaamaan yli 4-metristä levyä, joka on Suomen markkinoilla varsin harvinaista. Tämä tarjoaa asiakkaillemme mahdollisuuden hyödyntää kompilaserin etuja myös pitkissä tuotteissa. Stremetillä ja PrimaPowerilla on jo vuosia kestänyt hyvä yhteistyö. PrimaPower on vuosien aikana aktiivisesti ehdottanut meille heidän mielestään parhaita ratkaisuja, joilla pystyisimme vastaamaan asiakkaidemme tarpeisiin ja kehittämään tuotantoamme. Stremetin tavoite on jatkossakin palvella asiakkaita nopealla toimitusajalla sekä kilpailukykyisellä ja kustannustehokkaalla hinnoittelulla. Tämä mahdollistaa yrityksen kasvun myös jatkossa. Olemme erittäin tyytyväisiä nyt tehtyyn investointeihin ja yhteistyöhön PrimaPowerin kanssa. Voimmekin suositella heitä lämpimästi yhteistyökumppaniksi myös muille alan yrityksille.